tuli vaan mieleen näistä, niin kun sä oot some-asiantuntija, tai silleen, että sulla on tosi paljon kokemusta ollut somen kanssa, ja teet sitä aika hyvin, ja sulla on ihan kiitettävä määrä niin kun seuraajia tälleen. Oot sä kattonut sellaista dokkaria kuin Social Dilemma? En, on kuullut sitä. Mikä se olikaan? Joku kapitalismi, valvontakapitalismi tai joku tämmöinen. En ole. Mutta tota, no siis ei silleen, että se olisi mitenkään hirveän uutta siinä mielessä, että säkin varmaan tiedät, että kun sä oot IT-alalla, että Google hyötyy siitä, että me saadaan Gmailit ja Google Driveit ja kaikkea tällaiset ilmaiseksi, koska mikään ei ole ilmaista. Niin, just näin. Mutta siis siinä vaan ehkä, mikä havahtuu, että kuinka suunniteltu se on. Sitä ei ehkä ikin mieti, että kuinka suunniteltu se meidän fiidi on, kyllä, että mitä siitä tulee, kun scrollaa, sulla tulee varmaan podcasteja ja kahvakuulia ja kaikki tällaisia asioita, mitä sua kiinnostaa. Niinpä, right? Niinpä. Niin sitten tota, mä vaan mietin silleen, että kuitenkin joutuu olla somessa. Mm. Ja varsinkin, jos tekee podcastia, se on yksi tapa niin kuin reachaa kuuntelijoihin. Niinpä. Niin mitä mieltä sä oot tuosta niin kuin somesta ja somen käyttäytymisestä? Mä haluan kuulla sun mielipiteet, koska sä oot kuitenkin lukeminen on ehkä semmoinen just toinen puoli siitä somessa. Some on sellaista niin kuin nopeata instant gratification, ja silleen, että sä elät ja näet ihmisiä ruudun kautta, ja sit kirja on silleen, että sä näet ihmisiä sun ajattelun kautta, ja sä joudut oikeasti niin kuin sytyttää sen tulen silleen kipinästä. Se ei ole helppoa. Ei ole. Tai niin helppoa kuin katsoa. Se just ei ole, se vaatii kyllä niin kuin ihan ponnistelua jopa. No mä olin siis 3 vuotta, mä tein jopa somea ihan ammatikseni, mä olin kouluttaja ja näin. Mutta siis, mitä mieltä? No sitä mieltä, että niillä algoritmeilla on valtava valta meihin. Ja sitten tavallaan se niiden palveluiden, jos puhutaan niin kuin isoista palveluista, Facebook, Instagram, Twitter, mitä mä nyt eniten käytän, niin tavallaan se, että millä perusteella ne esimerkiksi tekee sensuuria tai on tekemättä, mitä näytetään, mitä ei näytetä, niin semmoista asiaa on tullut itsellekin näkyväksi vasta viime aikoina, että että esimerkiksi Facebook sensuroi tiettyä sisältöä, esimerkiksi naisten jotain ruumiosia, mutta sitten siellä voi olla väkivaltaa. Ja sitten tulee kysymys, että kuka päättää tämän, minkä eettisen koodiston perusteella se on tehty, ja että se ei ole läpinäkyvää. Sitten toinen on tämä algoritmit, että mä saan mun feedin materiaalia, tavallaan joo, mitkä mua kiinnostaa, mutta kuinka paljon siellä on semmoista, mitä mä niinku, ehkä mä oikeasti voisi mua kiinnostaa, mutta mä en ikinä näe sitä, koska se algoritmi jollain tavalla valitsee. Ja sitten siinkin on se, että onko vaikka sisällöntuottajia, kenen sisältö jostain syystä tulee blokatuksi, koska ne edustaa jotain arvomaailmaa, mikä sitten ei ole niinku näiden palveluiden mielestä hyvä. Sitten on se ristiriita, että kuitenkin niissä on pakko olla, että haluaa, jos haluaa johonkin sen sanansa kuuluviin. Mutta niissä on paljon semmoista just tavallaan näkymätöntä, ja sitten kun niitä ei oikeastaan ikinä avata tietenkään julkisesti, koska se on niiden kaupallista niin kuin bisnestä, mitä ne saa mainoksia juutettua meille, niin me ollaan niin kuin tosi paljon sen armoilla, ja sitten siinä tulee ehkä se harha, että no varmaan tämä netti, niin tällähän, kun mä menen netissä katsomaan, niin mä löydän näin, ja varmaan tämä näin tämä asia on, mutta sitten siinä on niin paljon semmoisia päätöksiä, mitä mä en ole tosiaankaan tehnyt. Että jos vertautaan Ysärin nettiin, niin se oli ihan erilainen. Et kun mä oon ollut siellä niin koko ajan, niin se on tosi paljon muuttunut siitä kyllä. En mä tiedä, onko se niin kuin supervaarallista, mutta pääset niin kuin tiedostamaan sen. Ja tiedostaa, miten se mainonta toimii, vaikka millä perusteella mä saan mainoksiin. Se on tärkeä ymmärtää mun mielestä. Et se on niin semmoista tämän ajan yleissivistystä olisi ehkä sille ihanteena, että ymmärtää, että miksi mä saan mainoksen tästä asiasta. Niin kyllähän siinä on ihan looginen syy, ja mä pystyn sen periaatteessa tsekkaamaan. Ja sitten jos on ikinä tehnyt sitä mainontaa asiaa, niin tietää, miten niitä kohdennuksia rakennetaan, niin mä voin valita, että henkilö, joka asuu tässä paikassa, on kiinnostunut näistä, se on harrastanut ja opiskellut tuolla. Ja niin kuin, tärkeä on ymmärtää, että kuin tarkkaa se voi olla. Tai just sekin, että niin kuin sulle ja mulle se on, kun me ollaan kuitenkin oltu IT-alalla, ja sitten kuitenkin säkin vaikutat sellaiselta pohtivalta henkilöltä, että hei, mitenköhän tämä YouTube toimii? Sä oot käynyt sun, kun sä oot mennyt YouTubeen, sä oot alkanut miettiä silleen, että okei, no tälleen tämä YouTube toimii. Kyllä. Sulla on karkea käsitys siitä. Kyllä, nyt jos sä saisit resurssit, sä voisit tehdä YouTuben, koska sä tiedät, miten se toimii silleen karkeasti, right? Mutta sitten on tosi paljon, ja ehkä nuorempaa väkeä, jotka ei niinku mieti niin paljon, koska ne on elänyt niinku maailmaan niin uutta ja kaikki on niin uutta ja sitten haluaa just, että okei, sopii tähän maailmaan ja löytää sen oman paikan ja keskittyy siihen. Ja sitten sulla on niinku
Instagram ja Facebook ja TikTokit on siellä vaikuttamassa ja kertomassa kyllä. sulle, minkälainen maailma on. Ja sehän on ehkä tässä niin kuin kaikista vaarallisinta. Että on, se on vaarallista. Kun sä et tiedosta sitä ja sitten sä et edes ymmärrä maailmaa täysin, eikä sen takia, että mä sanoisin, että mä ymmärtäisin paremmin, joo, vaan se on se kokemus niin kuin on yksi asia, mitä mä niin kuin iän kanssa... Mä puhun ihan, kun mä oon tosi vanha. No mutta jotenkin tuntuu, että iän kanssa on oppinut ymmärtää ja antaa asioiden olla. Ja sellainen tietynlainen, että okei, tämä on nähty juttu. Tämä on tehty Ysärillä kanssa, tiedätkö? Ja 2000-luvulla on tehty taas tätä. Ja... Mutta toi, mitä sanoit vaikuttajista, niin se on tosi kiinnostava, koska että se semmoinen niin kuin parasosiaalinen suhde, mikä voi syntyä, että kun mä seuraan tätä henkilöä pitkään, niin tavallaan mä kuulen sen ääntä, näen sen ehkä kuvan, niin jos me puhutaan vaikka podcastissa, ja voidaan puhua, että me seuraan pitkään jotain podcastia, niin tavallaan kun minulla on sellainen fiilis, että mukamassa tunnen tämän henkilön. Tiedän, mitä se ajattelee, niin kuin, mitä mielipiteet sillä ehkä on. Se on tuttu tyyppi, ja sitten kun se suosittelee siellä jotain juttua, niin sitten minä tämä on varmaan hyvä, koska tämä mun kaveri suositteli tätä tässä. Niin sitten eihän minä aina tiedä, millä perusteella hän suosittelee niitä juttuja. Onko se niin kuin ihan, kuin eettinen se prosessi on, ja niin kuin... Tästä oli mun juttelin yhden tämmöisen vastuullisuusvaikuttajien kanssa tästä ihan äskettäin, sen takia tämä pyörii mulle ehkä mielessä, mutta se on... Sekin vaatii semmoista niin kuin lukutaitoa, että ymmärtää, että miksi tämä ihminen haluaa nostaa juuri tämän asian mulle nyt. Kuka hyötyy siitä jutusta, mikä on julkaistu. Tämä pätee musta medialukutaitoa, että kuka hyötyy vaikka tämmöisestä retoriikasta, politiikasta tai jossain kaupallisessa mielessä. Niin siitä, senkin kelaaminen on musta tosi tärkeää. Enkä mä sitä aina tee. Mutta että niin kuin... Välillä tulee mieleen. Ja jos sä teet sitä tarpeeksi pitkäksi, niin sit sulla on foliohattu päässä. Niin, tuleeko vähän se... kyyninen? Miksi sä sanoit noin? Onko sä nyt, kuka sut on palkannut sanoa tuolla? Niin kuin, ehkä sekin voi jotain ympäriksi. Joo, ja meillä on taipumus ihmisenä, tai mulla on ainakin taipumus tehdä, niin kuin viedä kaikki asiat niin kuin överiksi. Joo, ymmärrän. Mä oon silleen, että ahaa. Mun parhaan mikin. Mä sanoin, että se maksaa joku 500 euroa. Sitten se on silleen, että mä en tarvi mitään muuta kuin vaan sen mikin. Niin joo. Et vie kaikki asiat niin kuin tietyllä tavalla överiksi. Niin... Joo. Mutta ehkä välillä silleen okei, että voi, niin kuin jos ymmärtäisi jotain, miten algoritmit toimii, miten tämä vaikuttamismekanismi niin kuin toimii ihmisten välillä, niin se on ihan tärkeää. Siis niin kuin yleistietoa tai sellaista, mikä on hyödyllistä, mä uskon, kaikille. Eikä tarkoita, että kaikkien pitäisi rupeta epäilemään sikana. Ei. Mutta sitten myös... Toi on tosi jännä, koska me ihmisenä me ei ole muututtu tuhansiin vuosiin niin kuin fysiologisesti. Niin, mutta sitten toi teknologia on kehittynyt niin, niin kuin hulluu tahtiin. Totta. Nämä nykyiset prosessorit. Totta. Periaatteessa mun älykello on parempi kuin ensimmäinen tietokone. Niinpä. Tiedätkö, että mä pystyn tehdä enemmän asioita kyllä, tällä. Kyllä. Mikä on tosi jännää. Ja sitten... Ja sitten se on mennyt siihen suuntaan esimerkiksi, että sanotaan, että mä poistan Instagramin, ja mä sanoisin, että Instagram on ehkä semmoinen, mun mielestä tämä on subjektiivinen, mutta semmoinen niin kuin someiden niin kuin kuningas. Niin, tai semmoinen, niin tiedätkö, se näkyy olevan nyt, joo. Koska siellä on vähemmän tekstiä, vaan kuvaa, video ja sitten tosi lyhyitä pätkiä. Ja ehkä TikTok on enemmänkin, se on niin kuin narkkaamista mun mielestä. Se on silleen niin kuin, no niin taas, ja sit se vaan jatkuu, ja sit sä oot vaan niin kuin, että wow, mulla meni 3 tuntia tässä, miten tää on mahdollista. Mut Instagram on ehkä sellainen, niin kuin, nyt jos mä lopettaisin nyt Instagramin, niin mulle tulisi semmoinen tietynlainen olo, että onks mä enää rekistereissä. Ymmärrän. Et onks mä enää listoilla, onks mä enää kansalainen, onks mä enää niin kuin, mukana missään. Kyllä. Ja se ahdistaa tietyllä tavalla, koska syy, miksi mä koen, että mä oon elossa, on se, että kun mä puhun, niin mä näen, että sun naama muuttuu, ja sitten sä niinku päästät ääniin, ja sitten välillä sä kommentoit mun asioihin, ja välillä sä kerrot asioita. Ja se tietynlainen vastakaiku. Mutta sitten kun mä menen Instagramiin, mä saan niinku satojen ihmisten vastakaikua. Niinpä. It makes me feel alive. Juu. Ja sit jos mä lähden sieltä pois... Niin, ja mistä saat sen? Onko mä enää olemassa niin teoreettisesti tai silleen niin filosofisella tasolla? Ootko miettinyt aspektia? Joo, mä sitten miettinyt, että siis... Ja sulla on vielä lapsia. Niin miten niin kuin, silleen, mä ehkä tulevaisuudessa niin homman lapsia, mua ahdistaa tosi paljon niin tämä maailma. Niin. Mitähän tuohon sanoisi? Mutta siis kyllä se on... pakko olla ikään kuin jotenkin jossain noissa. Varsinkin jos tekee tämmöistä, niin kuin mitä me tehdään, että halutaan julkaista ihmiselle juttuja.
Mm. Että jos mä tekisin sitä niin kuin podcastia vaan, mä äänitän ja sitten kuuntelen yksin, niin sittenhän se olisi ihan yksi haile. Mutta nyt mä haluan, että muutkin sen kyllä kuulee. Mun mielestä ne jutut on ihan hyviä, mitä siellä on, ja varmaan moni voisi niistä saada paljon irti. Niin sitten se Instagram on tavallaan nyt, niin kuin sä sanoit, niin se aika keskeinen mesta. Mä huomaan, että siellä, kun mä julkaisen sinne jotain juttuja, niin siellä tulee nyt yksityisviestejä, ihmiset reagoivat, niin seuraa aika tarkkaan joskus, että mitä mä heitän sinne ja kommentoi. Ja sitten on hirveän vastavuoroinen meininki. Mutta sitten siinä on myös se, että kun mäkin tykkään niin kun tietyllä tavalla huomioista, varmaan siksi mä teen tämmöisiä juttuja, niin sitten siinä on myös se niin kun riski, että siitä, kun sitä huomioa tulee, niin että ohjaako se mua tekemään asioita, mitä mä en välttämättä haluaisi tehdä. Että ehkä siinä on se, että on niin, tai siis, no tämä on helppo tälleen niin kun viisastella, mutta olisi hirveän tärkeää ymmärtää, mitkä ne omat arvot on. Että vaikka että mistä mä haluan puhua, tai minkä puolesta, tai mikä mulla on tärkeää, että kun mä pidän niistä kiinni, että mulla on joku semmoinen perus niinku idea, että mikä mä niinku tyyppinä oon tai mitä mä niinku tässä oon edustavani ja näin, niin sitten vaikka tulee niinku signaaleja, kun niitä tulee niin sikana, niin ehkä mä osaan suhtautua niin niinku silleen toivottavasti. Niinku. Että okei, tohon mä en lähde, että toi ei mun, mutta sitten okei, tää on jees. Niin se arvovalinta tai joku tämmöinen varmaan sit on niinku semmoinen, mikä vaikuttaa, että kuinka pitkälle mä oon valmis lähteä johonkin juttuun. Niinku tälleen heittona. Et miten lapsia tai ketä tahansa, että minkälainen niinku perusturvallisuuden joku kokemus on tai miten hyvin tuntee itsensä, niin auttaa sitten tekemään. Enkä mä sano, että kaikki varmaan tekee ympäreitä silloin tällöin jossain jutuissa ja näin. Mutta se on niinku semmoinen niin sanottu suojaava juttu. Ehkä. Mun mielestä ehkä entistä enemmän me tarvitaan rutiineita tai asioita, mitkä vahvistaa meidän just semmoista minä-käsitys tietyllä tavalla ja suojaa sitä, niin kuin, koska siellä saattaa olla 10 ihmistä, jotka sanoo, sä oot tätä, sä oot niin, ruma, tiedät, sä oot tätä ja kiusaa suojella tietyllä tavalla. Ja sitten niin olla silleen, että hei, toi ei todellista. Ja, tai silleen jotenkin niin kuin erottaa sen asian, eikä anna sen vaikuttaa tai huomaa, että okei, että miksi mulla on nyt niin stressaava olla? Tämä johtuu siitä, että mä oon hengannut tosi kauan somessa, mikä ei ole oikeasti todellisuutta, tiedätkö? Ja mun keho on luotu silleen, että mun pitäisi oikeasti liikkua ainakin 4 tuntia silleen tasaisen tahtiin, tiedätkö? Niin sit niinku, jotenkin niinku erottaa sen elämän osana ja muistaa sitä jatkuvasti, onko se meditaatio, onko se rukous, onko se kirjan lukeminen, onko se ihmisten kanssa niin kuin ulkona käveleminen tai tällainen. Musta tuntuu, että me tarvitaan entistä enemmän tällaisia asioita. Ja sitten jotenkin tämä korona on boostanut ton somen käyttöön. Niin on. Koska me ollaan niin kuin steroideissa, koska me ei saada nähdä ulkona ketään. Ja... Joo, mutta mä mietin, jos sanoit tuonne, että jos vaikka jotain vakavaa kiusaamista tai muuta, niin mä tiedän, miten tuommoista pystyisi käsittelemään. Että se on niin 24/7. Että se on ihan eri asia, jos pelkästään vaikka koulussa ja sit niinku jotain, mutta sitten kun se on, siis mä en pysty kuvittelemaan sitä, että se vaatii jo niinku ihan yliinhimillisiä voimia niinku varmasti selviytyä.